Pidä pää. Älä anna kiertää, kierrä mukaan. Käsi pois, vasen käsi on pois. Hyvä, ylös, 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 ylös. Potki, potki. Ylös, potki, kierrä, kierrä. Potki, potki. Älä päästä laille nyt. Ei. Tuomari, seis. Yksi varoitus. Potkastu. Maassa olijaa. Meidän timeoutia. Se on meidän hoitohenki. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Ai vittu! Ai vittu, vittu, vittu. Ai saakka. Kylki oli ihan vitusti. Jäitä. Sanoit sen. Ai vittu, Daniela painoi saakka. Eikö sanoit sen? Ei se potki maassa ole. Ei se ole. Eikö sokkerkiikit ollut kiellä? Jäitä siihen. Noniin, tää on enää. Pari minuuttia, timeouttia, katsotaan. Loka paperi. Ota se kelpo. Noniin, kylkiasento ambulanssi. Vittu. Avas sun suusmikko. Siellä on keuhko nyt osunut se kylkilu ihan varmasti. Se on laskenut. Burgerin nahka. Sokkerkiikit, vittu. Yo, you gotta throw up. Pidä kylkiasento ja pidetään jäitä siinä. Vittu. Hengitä rauhassa, ei mitään hätää. Hengitä rauhassa, rauhassa, rauhassa. Mutta joo, totta kai joo. Nyt juuri. Joo, ihan rauhassa, ei mitään hätää, kaikki on hyvä. Ei oo mitään, ota easy vaan. Vittu myös se sokkerkiikit. Joo, ei silloin nyt mitään väliä, saadaan sun kuntoon nää. Se ei oo nyt oleellista tässä. Ota easy, hengitä ihan rauhassa, älä hengitä kovaa, ei oo mitään hätää. Sitten milloin se on happea. Ei se ole happea.